Moi vaan, tämä on Puheenahe podcast ja tänään me ollaan täällä Ramin kanssa kahdestaan puhumassa ajankohtaisista aiheista. Meillä on tänään kolme teemaa eli koronakuntavaalit ja futis. Mun nimi on siis Leevi Leivo. Joo, tervetuloa kanssa kaikille mun puolesta. Joo, otetaan tänään tämmöinen vähän, puhutaan ajankohtaisista ja pikkasen ehkä kuluneen tämän korona-ajan niin aiheista. Ja tota, Mä kävin itse tuossa tänään ottaa ensimmäisen rokot rokoteannoksen ja tuli just siitä vähän semmoinen fiilis, että toivottavasti nyt ehkä pikkuhiljaa päästään tästä niin korona-ajasta jo eteenpäin. Mutta miten Rami sun mielestä, niin tota, mi miten semmoinen niin yleisfiilis, miten tämä on mennyt, tämä niin pitkä talvi, jossa oli paljon rajoituksia ja nyt ollaan päässyt kesään, niin miten on mennyt? Joo, se on ihan hyvä kysymys. Jännä, jos, jos nyt vaikka miettii sellään, että kolme vuotta sitten, että olisiko jotain tämmöistä pystynyt kuvittelemaan tulevaisuuteen tai olisiko, olisiko odottanut, että jotain tämmöistä tulee, niin ei, ei varmastikaan ollut ensimmäinen asia, mikä, mikä tota, olisi tullut mieleen, vaikka kyllähän siis tiedemaailmassa on tiedetty, että tämän kaltaisia pandemioita voi lähteä, voi lähteä liikenteeseen. Öm, ja sitä on välillä pohtinut, että, että kuinka paljon siihen, siihen, tilanteeseen on, on sit tottunut ja että kuinka paljon vaikka elämä on muuttunut ja näin, niin se on, musta tuntuu, että se on vähän vaikea sanoa, koska kyllähän se helke, niin selkeästi huomaa, että, että, että se on ollut erilaista, mutta sitten taas kuinka paljon erilaista, niin se ei ole niin yksiselitteistä, koska sitten se voi sanoa, että vähän niin kuin tuli silleen vähitellen tietyssä mielessä ja nyt taas nämä rajoitukset on kanssa yhtä lailla purkautunut vähitellen ja sitten tietysti se kanssa, että Viime kesänä, viime, kesänä, niin silloin rajoituksia otettiin pois ja sitten taas lähdettiin pistää takaisin. Niin, niin, tota. niin, siinä oli vähän semmoinen pieni tauko. Mä kyllä huomaan, että on, on niinku, tai odottaa kyllä tosi paljon tätä, että päästäisiin toivottavasti. Niin kun täytyy tota, koputtaa puuta vielä, että voihan tässä vielä tulla uusia aaltoja, mutta toivottavasti päästäisiin nyt ainakin näistä rajoituksista yli ja opittaisiin elää tämän kanssa, mikäli tämä virus tämän keskuudessa on. Mutta just se, että odottaa paljon sitä, että saa taas niin kalenteri jotenkin normaalimmaksi ja enemmän niin tapahtumia. Sillä jotenkin tässä, onhan tämä nyt yli vuoden ollut, mutta vähän unohtanutkin, että miten paljon erilaisia erilaista tota, tekemistä oli ennen kuin tämä koronasta oli tietoa. Et nyt, no nyt mulla on harrastu, harrastukset tota, ää, lähtenyt pikkuhiljaa käyntiin ja toivottavasti niin kuin muutkin tämmöiset sosiaaliset kontaktit alkaa niin kuin taas, taas lisääntyä ja sitten vähän niin kuin muistaa taas, että ei se olekaan sitä vaan se elämä, että ollaan siellä neljän sinne sisällä ja tehdään etänä, etänä hommia, mutta tota, miten muuten sun mielestä, jos miettii tämmöistä vähän niin yhteiskunnallista tasoa, niin miten tämä niin meni jotenkin, että et, miten mä muistan, niin mun mielestä kumminkin se oli aika, tai vaikka sä sanoit, että se tuli vaiheittain, mun mielestä se korona tuli aika nopeasti kuitenkin silloin ja tosi nopeasti ihmiset ikään kuin hyväksyä, että meillä on tämä, kaikki olla aika tottelevaisia varsinkin siinä alussa. Ja nyt, että ehkä tässä koronan loppuvaiheella on tullut enemmän tämmöistä kapinahenkeä ilmi ja ihmiset, totta kai kun me ollaan saatu enemmän tietoa tästä viruksesta ja miten se käyttäytyy, niin on tullut enemmän tämmöisiä erilaisia näkemyksiä tästä ja ihmiset on uskaltanut sanoa niin kriittistä mielipidettä enemmän, että onko vaikka rajoitusten hoito ollut hyvää vai huonoa, onko se liikaa liian vähän rajoituksia. Mutta miten sun mielestä yleisesti on hoidettu, jos miettii vaikka Suomea, niin miten tämä on hoidettu tämä tilanne yhteiskunnassa? No joo, se tuntuu, että sekään ei ole ihan yks, yksiselitteinen vastaus, että, että, toki voidaan katsoa sitä, että mikä on, että miten Suomi tällä hetkellä vertautuu vaikka muihin Euroopan maihin ja Kyllähän me voidaan sanoa, että Suomessa nämä rajoitukset on ollut suhteellisen maltillisia verrattuna moneen muuhun paikkaan, että Keski-Euroopassa esimerkiksi on maita, että missä tai mitä on kuullut, että jos esimerkiksi kävelee tarpeeksi monen ihmisen kanssa samaan aikaan kadulla, niin sitten saattaa saada sakot. Et Suomessahan ei ole ollut mitään tämmöistä, voisiko sanoa, niin tosi tiukkaa, tiukkaa linjaa. Toisaalta taas se, mistä Suomea on kritisoitu, on just se, että täällä rajavalvonta on, tai nimenomaan niin kuin, että se kontrolli rajoilla on ollut melko heikkoa, ja, ja – tota, sitä on myös kuullut, että yksi syy, minkä takia Suomi on päässyt niin vähällä on se, että kun me suomalaiset muutenkin ollaan vähän etäisiä eikä oteta toisimme niin paljon kontaktia, niin se olisi tässä, tässä ollut semmoinen suojaava tekijä. Että yksi semmoinen meemi, meemi just, mikä mun mielestä on levinnyt jo tai levisi silloin aika pitkään, että missä oli kuva bussipysäkistä, jos oli tyyliin viisi ihmistä seisomassa, että miltä näytti ennen koronaa ja koronan jälkeen koronan aikana. Ja niissä oli samat kuvat, missä on just niin kuin viisi ihmistä, että niiden välillä on kaksi metriä. Että me nyt muutenkaan ei olla, olla semmoista kansaa, että me, että me välttämättä niin hakeuduttaisiin äh, muiden ihmisten seuraan niin, niin aktiivisesti. Toimita ähm, mutta toi, mitä tulee vielä tuohon, tai mitä sanoit siitä, että, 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 että se korona kuitenkin tuli, tuli vähän niin kuin yksi, kaksi, niin musta tuntuu, että se mikä, mm, et minkä takia itsestä tuntui siltä, että se tuli vähän vaiheittain, oli se, että ää, mä muistan, että mä keskustelin siis Jari Kuikanmäen kanssa tästä koronasta jo aika pitkään ennen kuin se oli tullut uutisessa esille. Et, tota, et kun maailmalta kuitenkin tuli uutisia, tai jos, jos seurasi sitä tilannetta kansainvälisesti, niin oli selkeästi merkkejä siitä, että nyt, nyt tämä virus on jo leviämässä ja ja näyttää siltä, että tämä ei jää vain paikalliseksi. Ja, ja tota, mun muistaakseni me Jarin kanssa jo... No toki voi sanoa, että näin jälkiviisaus on aina helppoa, ja en sitten tiedä sitten, että, että kuinka, kuinka hyvä se meidän silloinen arvio oli. Mutta niin kun, mä muistan, että Jarin kanssa niin kun mietittiin sitä, että, että nyt, nyt varmaan jossain vaiheessa äh, Suomikin laitetaan enemmän tai vähemmän kiinni. Ja siinä vaiheessa vielä mediassa ei ihan hirveästi puhuttu, sitten, tota, sitten tota, koronasta kuitenkaan ja se yleinen mielipide Suomessa tai suomalaisessa mediassa oli se, että tämä nyt ei ole mikään niin, niin vakava juttu välttämättä. Joo ja siinä itse asiassa nyt jälkikäteen niin ei kyllä mun mielestä yhtään liian aika, aikaisin eikä myöhään mutta että se eka aaltohan meillä hoidettiin tosi hyvin. Että se oli tosi pieni Suomessa. Ja just siinä kesäksessä me saatiin ikään kuin korona- ja kerrontailutettua tosi nopeasti. Ja kaikki tämmöinen yrittäjien niin kuin, kapina ja muu on mun mielestä paljon enemmän tullut tässä niin kuin tämän pidemmän toka-aallon aikana, mutta tuosta tuli mieleen, että itse asiassa nyt eikö ole ollut puhetta tästä, onko se perehtynyt tähän joku että mikä se ko koronan niin alkuperä on, et siitä on mun mielestä nyt uudestaan noussut niin kuin keskustelua, että mikä se olikaan, et silloin al alkuuhan, no ei varmaan ihmisillä ollut kauheasti resursseja kyseenalaistaa sitä alkuperää, koska keskityttiin sen akuutin tilanteen torjumiseen, mutta onko se perehtynyt tähän laboratorioteoriaan yhtään, mä mm. en ole nimittäin kauheasti. No voi sanoa, että en mitenkään vielä ihan liikaa. Jos siitä varmaan voisi myös tehdä melkein oman erillisen jaksonsa taas vähän niin kuin uusi tämmöinen koronapäivitys. Mutta ainakin se, mitä siis Yhdysvaltain tiedustelupalvelu on, julkisuudessa sanonut, on se, että, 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 että heidän, heidän mukaansa ei ole millään tavalla poissuljettu, etteikö se virus voisi olla lähtöisin laboratoriosta. Ja, ja tota, jossain vaiheessa, niin kuin tähän väitteeseen suhtauduttiin vielä aika skeptisesti ja, ja mun mielestä niin kuin se, mitä julkisuudessa luki, oli se, että me pidettiin hyvin todennäköisenä sitä, että se nimenomaan olisi lähtöisin torilta, niin jostain, jostain tota, niin kuin kiinalaiselta torilta. Mutta, mutta en, en, sanotaan näin, että en kuitenkaan niin tarkkaan ole perehtynyt siihen, että voi sitä esittää jotain sellaista arviota, että mikä, mikä se todennäköisen alkuperäiset olisi. Mutta joo, nyt varmaan tämmöisiä erilaisia kriittisempiä tarkasteluja on että mahdollista tehdä, kun tästä akutistilanteesta päästään yli. Ja tietenkin tämä pandemiahan on ollut sillä hankalaa, että meihän on tosi vaikea sanoa, että kuinka paljon just vaikka jotkut hallitukset, että rajoitukset on niin ollut positiivinen efekti vaikka Suomessa ja kuinka paljon on johtunut sitten vain just tämmöisistä niin sanotuista luonnollisista syistä, että me ollaan vaikka harvaan asuttu maa ja näin. Että joo, me ei tiedetä, että mitä vaikka kulttuureilla olisi koko ajan ollut auki, niin olisiko me päästy ihan yhtä helpolla vai olisiko se tilanne ollut aivan toinen ja katastrofaalisempi. Mutta että se, mitä mä itse kumminkin just sanoisin semmoisena yhteenvetona, että Suomessa tämä on kyllä mun mielestä aika hyvin hoidettu loppupeleissä. Tai niin kuin, ja mä en puhu nyt hallituksen toiminnasta, vaan ihan siis meidän koko yhteiskunnasta. Että kyllä me niin kuin loppupeleissä aika pienellä vauriolla ollaan tästä, tästä niin selvitty. Niin, se voi olla. Sitten taas sitäkin on kuullut, että se koronan voi sanoa, että koronan, koronan talouteen tekemä tuho on semmoista, mikä saattaa tulla näkyviin vasta jollain viiveellä. Et, et mä veikkaan, että viiden vuoden kuluttua on huomattavasti enemmän tutkimustietoa siitä, että et voidaan vertailla, että miten eri maissa on toimittu. Ja, ja sitten niin kun nähdään sitä, että mitkä, mitkä ne vaikutukset on ollut ja kuinka perusteltua on niin mitkäkin toimet. Et, et nyt, nyt vielä tässä vaiheessa, niin mä en tiedä silleen, että pystyykö sanoa mitään kovinkaan ehdottomia väitteitä siitä, että mikä on ollut hyvä asia tai mikä on ollut huono asia. Että, mutta sen mä muistan, että jossain vaiheessa, jos, jos katsoo maailmalla, että, että mikä, mikä oli yksi semmoinen maa, missä vaikutti siltä, että asiat on tehty tosi hyvin, niin oli just uusi seelanti Uudessa-Seelannissa oli hyvinkin tiukka se ja siellä sitten maa meni, tai että uus meni hetkellisesti tämmöiseen lockdowniin. Ja just se, että jos, jos tuli ilmiö tai paikallisia tartuntoja, niin sitten pistettiin, pistettiin tosi tiukat rajoitukset päälle, mutta sen ansiosta sitten taas Uusi-Seelanti oli yksi niitä maita, joissa sitten taloutta ja sitä yhteiskuntaa lähdettiin avaamaan tosi varhaisessa vaiheessa, ja just kun saatiin, saatiin ne tartunnat sitten, en tiedä voisiko sanoa, että tukahdutettua, ja Tuli just mietittyä sitä, että olisiko toista strategiaa myös ollut se, mikä olisi Suomen kannalta ollut kaikista paras, että Semmoinen, että sen sijaan, että, että useita kuukausia pidetään säästöliekillä, niin sitten mieluummin että lyhyen aikaa ja kokonaan kiinni ja sitten sit sen jälkeen lähdetään avaamaan. Mutta mut sitä taas musta tuntuu, että, että munkin on hankala arvioida, että olisiko toi ollut semmoinen strategia, joka olisi toiminut Suomessa ja oltaisiko, oltaisiko Suomessa pystytty tekemään tuota. Mutta ainakin se oli semmoinen, mitä tuli mietitty, että miksi, tai tuli mietittyä sillä, että olisikohan toi myös voinut ollut, olla niin fiksu, fiksu veto Suomessa. Joo, ja no, ja sit jos sitten vähän esille, että mitä tämmöisiä ilmiöitä ehkä tässä korona-aikaa on sitten noussut, niin pa, mun tulee pari, pari mieleen. Toinen on tämmöinen vähän ikään kuin kattoilmiö, isompi, ja sitten tämä toinen, toinen ehkä jollain tavalla niin harautuu tästä, mutta et jotenkin tämä tämmöinen polarisaation syventyminen ja tämmöiset niin kuin vaihtoehtoiset selitykset maailmasta, niin mun, me, mun mielestä ne on niin lisääntynyt korona-aikana aika paljonkin. Et, et Meillähän oli viime vuonna tietenkin Yhdysvaltain nämä presidentinvaalit, missä oli Trump ja Biden vastakkain ja niin kuin sen yhteydessä, mun se, niin kuin, tai näiden vaalien yhteydessä käyty keskustelu, niin se oli tosi polarisoitunut, ja tietenkin se on myös niin kuin levinnyt sieltä Yhdysvalloista muualle. Ja tota, mikä voisi olla tämmöinen vähän paikallisempi esimerkki, niin mun mielestä sitten, taas mikä nousi Suomessa mun mielestä ehkä merkittävimmäksi keskusteluksi niin kuluneen vuoden aikana, nämä on okei okay, vähän subjektiivisia tulkintoja toki, mutta siis tämä elvytysrahastokeskustelu, että mun mielestä siinäkin on nähtävissä vähän tämmöinen niin kuin, jotenkin, että, että hyvin vahvat niin kuin le leiri, leiriytyminen kahteen niin kuin porukkaan ja se, että nähdään ikään kuin semmoisia pahoja aikeita sen toisen porukan, porukan tota pyrkimyksissä. Et sanotaan vaikka, on paljon suomalaisia, jotka pitää tätä elvytysrahastoa, joka nyt sitten lopulta hyväksyttiin ja meni, on menossa niin läpi, niin tota, jotka pitää sitä jonain tämmöisenä niinku ison pahuuden tämmöisenä niinku rahastona, joka pyritään niin junttaamaan tuolla jossain kulisseissa läpi. Ja sitten taas tämä niinku toinen puoli näkee toisen leiri jotenkin tämmöisenä kauhean Ää, jotka ei ymmärrä jotain niin syy-seuraussuhteita ja, ja, ja jotenkin niin kuin, ei osaa katsoa omaa nenäänsä, oma, oma, niin kuin, napansa pidemmälle. Mielestäni tämä on ollut sellainen kärjistynyt juttu, just tämä kuva, isos, kuvassa leiriytyminen ja polarisaatio, mikä on tässä. Se on ihan mahdollista, että tämä polarisaatio olisi myös lisääntynyt Suomessa. Toki voi miettiä sitä, että onko niin, että Loppupeleissä ihmiset on aina eri kysymyksissä jakautunut hieman eri leireihin, mutta että tässä nykyisessä yhteiskunnassa on jotain sellaista, mikä tuo sen vaan näkyvämmäksi. Ja jos miettii sitten taas koronaa, niin korona on ollut sellainen aihe, mikä on koskettanut jokaisen ihmisen arkipäivää. Että, että voi ajatella, että ihan perustellusti, perustellusti kaikilla ihmisillä on siihen joku mielipide, että onko nyt. Koska että onko rajoitukset hyvä asia vai huono asia, koska ne rajoitukset esimerkiksi koskettaa käytännössä kaikkien elämää. Sitten taas, jos miettii politiikkaa muuten, niin monet politiikkaan liittyvistä asioista musta ehkä ihan ymmärrettävästikin saattaa tuntua ihmiseltä vähän kaukaiselta tai etäisiltä. Et, et sitten voi sanoa, että korona on semmoinen jaettu Jaettu sukupolvikokemus, tai, tai miten, miten se nyt sitten niin kuin sanoisi, mutta ja, jaettu yhteinen kokemus, joka, joka, läp, läp, joka leikkaa läpi koko yhteiskunnan, niin silloin, sit kun ihmisillä on eri näkemyksiä, niin sitten tulee selvemmäksi, heille, että nyt tästä yhteisestä, yh, yhteisestä asiasta on sitten niitä eri, eriäviä näkemyksiä. Joo, ja jotenkin se todellisuuskuvakin saattaa olla erilainen eri ihmisillä. Ja se jotenkin on, tai on, on just helpompi rakentaa erilaisia todellisuuskuvia tässä ajassa. Niin se on jotenkin mun mielestä tässä, etenkin tämän niin kuin tässä viimeiseen, ikään kuin toisen aallon aikana, joka on ollut ehkä raskaampi täällä Suomessa, vielä pidempi. Et, et joo, silloin al alkuun varmaan toimittiin nopeasti ja tehokkaasti, mutta nyt just jotenkin ainakin omiin korviin tullut paljon sitä semmoista ja omaa niin kuin näköpiiriin, että voi olla oikeastaan aika erilaisiakin todelliskuvia, mutta kun päästiin vähän tähän politiikkaan, niin meillä oli viime viikolla nämä kuntavaalit, niin voisi sitä tässä lyhyesti kommentoida myös. Ja niin, no oikeastaan mun mielestä ei loppupeleissä ollut mitään älyttömän suuria yllätyksiä, että se mistä mä itse vähän yllätyin oli se, että kokoomus oli noin vahva ja sitten ehkä niin kuin perussuomalaiset ja vihreät oli pikkasen heikompi, mitä mä olisin itse ehkä olettanut, mutta muuten mun mielestä aika yllätyksetön tulos. Joo, mitä sä Leivi ajattelet tästä vaalien siirtämisestä? Onko sulla, sulla, siihen jotain mielipidettä tai esimerkiksi näetkö sä, että vaikuttiko se vaalien lopputulokseen jollain tavalla? No vaalien siirto oli mun mielestä vähän ihmeellinen juttu silloin, kun se julkistettiin. Että mun mielestä ne sen perustelut oli hyvinkin hatarat. Ja siis silloin, kun se vaalien siirrosta päätettiin, niin sehän oli, nyt jääkäteen huomataan, mitä mä kyllä itse epäilin silloinkin, että me oltiin silloin ikään kuin tässä epidemian huipussa Suomessa, tartunta, päivittäisen tartuntamäärien suhteen. Et suunnilleen niihin aikoihin, kun julkistettiin, että nyt vaalit siirretään, niin itse asiassa epidemia lähti jyrkkään niin kuin laskuun nämä tartuntamäärät. Ja tota, no se, että se tehtiin aivan liian myöhään, ja tota, niin, no, mulle jäi epäselväksi, että mitä kaikkia terveysturvallisuutta parantaneita toimenpiteitä tehtiin nyt tämän siirron seurauksena. Mun niin kuin ikään kuin korviin ei kantautunut yhtäkään semmoista tiedoksi antoa, että tämä, tämä ja tämä me saatiin nyt tehtyä, koska vaalit siirrettiin. Et, tota, mun mielestä se oli aika kysealainenkin juttu, mutta toisaalta ei se niin kuin, haitannut käytännön tasolla varmaan. Niin kuin, ketään, että niin pystyy, tai siis nämä ehdokkaat pystyy tekemään vähän paremman kampanja. Mutta toki, koska on näin merkittävästä asiasta kyse, niin mun tehtiin aika hatarilla perusteilla, sitten taas seuraavan kerran, kun on vastaava tilanne, niin sitten kun meillä on tämmöinen ennakkotapaus, sitä on aika helppo siirtää, niin herättää kysymyksiä. Mielestäni mun mielestä liian helpolla siirrettiin. Niin tuossa taisi olla se tilanne, että, että alkuun kaikki muut puolueet, paitsi perussuomalaiset, kannatti paljon siirtämistä – Öö, Mutta sitten lopulta, jos mä nyt väärin muista, niin myös perussuomalaiset sitten taipu sen kannalle. Mm, mut muista, just, muistatko sä, että miten se meni? No mä muistan vaan sen, että vielä edellisenä tota päivänä ennen kuin siirtopäätös tehtiin, niin nämä puoluejohtajat vakuutteli Yle A-studiossa, että eihän niin vaaleja tulla siirtää. tämmöistä puhetta. Niin, niin siinä oli, joo, siinä oli siis sekin oli tosiaan jännä. Ihan siis joo. näitä hallituspuolueiden ministereitä. Niin aivan, joo. Siinä, siinä meni niin, että ä, alkuun, alkuun tota, sanottiin, että tämmöinen puhe, puhevaalien, siis nimenomaan kun hallituspuolueiden sisältä tuli sitä mm. tai joukosta, että, että tämmöinen puhevaalien siirtämisestä, niin tämä on jotenkin täysin, täysin tota, ä, mieletöntä. Niin, ja siis että jos, kun nyt vaaleja siirrettiin, niin kyllä mä oisin, jos mä vaikka ollut Täällä tota, eduskunnassa töissä tai mikä se vastaava viranomainen onkaan, niin kyllä mä olisin, niin kuin mulla olisi tullut se fiilis, että hei, että mä haluan nyt viestiä vahvasti, että mitä kaikkea me saavutettiin tämän siirron aikana. Tai siis siirron niin seurauksena, että nyt me saatiin vaikka tämmöinen, tämmöinen ja tämmöinen asia vaalien terveysturvallisuutta nostettu. mutta mitään tämmöistä viestiä ei oikeastaan tullut, ainakaan mulle asti läpi. Ja mä väitän seuraavan aika aktiivisesti eri viestikanaviin. Eli jotenkin se siinä hetkessä tapahtui, mutta sitten se myös unohdettiin, se vaalien siirto aika nopea. Ja kuitenkin on kyse niin demokratian kannalta näin merkittävästä asiasta, niin mun mielestä lopupeleissä tuo siirto jäi tosi semmoiseksi, niin kuin ne perusteet kaiken kaikkiaan oli tosi hatarat koko sen ajan. Siellä on siirtohetkellä, mutta myös sen jälkeen. Ja ylipäänsä se tapahtui aivan liian niin kuin myöhään. Mun mielestä olisi ollut tosi mielenkiintoista tietää, että jos Trump esimerkiksi olisi alkanut hyvin vahvasti ajamaan jenkeissä sitä, että ja pitää siirtää koronan takia, niin miten Suomessa poliitikot olisivat suhtautunut siihen? Vai, vai tota... No ei tuo mun mielestä mikään arvatus ole. Suurin osa olisi ollut kauhistuen luultavasti. Että koska se on Trump, niin on ajateltu, että siinä on pahat aikeet ja hän haluaa niin pidentää vaan omaa vaalikautta, eikö siis valtakautta. Mutta kuinka moni nyt ajattelee, että nykyiset kunnanvaltuutetut haluaisivat pidentää omaa niin valtakauttaan? Joo, voi sanoa, että no ei varmaan kukaan ajatellut tällä No mitäs ensi kerralla sitten, jos on vaikka, siirretäänkö vuodella eduskuntavaaleja tai puolella vuodella eteenpäin. Niin että pienet asiat, yksittäiset asiat on niin pieniä, mutta sitten kun ne kerran tehdään, niin se aina on sitten maraltuu se kynnys tehdä se siirto seuraavallakin ja niin sillä tavalla se järjestelmä alkaa rapautumaan hiljalleen. Niin, Suomessa ehkä taitaa olla suhteellisen kova luotto tähän demokratiainstituutioon tietyssä mielessä. Siis se on tähän asti Suomessa luottamusinstituutioihin ollut maailman korkeampia. Ja en halua, että se alkaa tästä niin rapautumaan. Joo. Mutta ehkä jopa semmoisia pieniä merkkejä on olemassa. Tai sanotaan, että ihmisryhmiä, joiden luotto suomalaisiin instituutioihin on heikkimästi, niin nä näitä on niin lisää. Et, et meillä on vahva enemmistö, joka luottaa tosi paljon, mutta on koko ajan niin kuin jotenkin sen ainakin äänekkyyttään kasvattava joukko, joka sitten kritisoi myös paljon näitä. Se on hyvin mahdollista. Se, miten sen itse miettii, on niin, että instituutioiden mun mielestä pitäisi käyttäytyä tai toimia semmoisella tavalla, että ne on luottamuksen arvoisia. Eli kansalaisilta ei voi tai ei mun mielestä tule automaattisesti olettaa et, et vaan lainausmerkeissä sokeasti luotetaan instituutioihin, vaan kyllä silloin instituutioiden pitää toimia semmoisella tavalla, että se toiminta on luottamuksen arvosta. Ja sitten jos vaikka miettii nyt vielä tätä, tätä koronaa, niin mä ymmärrän sen, että minkä takia esimerkiksi joidenkin ihmisten luottamus THL on saattanut jonkun verran horjua. Jos miettii, että koronan alkuvaiheessa THL-viesti oli se, että tästä ei tarvitse olla huolessaan, maskeista ei ole hyötyä ja näin, ja sitten aikaa kului ja tehtiin 180, 180 asteen u-käännös, totaalinen suunnanmuutos ja sanottiin, että nyt tämä on itse asiassa vaarallinen ja nimenomaan kannattaa käyttää maskeja. Niin vaikka siis se on myös ymmärrettävää, että kun tulee lisää tietoa ja lisää tutkimusdataa, niin silloin myös, myös näkemykset voi muuttua, mutta sitten jos yrittää miettiä sitä yksittäisen kansalaisen näkökulmasta, niin, niin voihan se tuntua vähän ihmeelliseltä, että jos ensin sanotaan jotain ja sitten sanotaan jotain täysin toista, niin siinä tulee sellainen tunne, että no voiko nyt luottaa siihen, mitä sitten, mitä jos se mielipide muuttuu vielä kolmannenkin kerran. No Tuossa päästään siihen viestinnälliseen tosiasiaan, että kun meillä tulee joku uusi ilmiö, kuten vaikka korona, niin silloin alkuun ei kannattaisi viestiä liian vahvoin kantoi suoraan. Vaikka se tuntuu hyvältä idealta sanoa, että no ei tämä mikään niin kuin vaarallinen ole, että älkää hätään, että se on sellainen niin kuin rauhoitteleva viesti. Mutta se tulee just silloin sit myöhemmin vastaan, että no miksi te, lupasitte, että tässä ei ole mitään vaaraa. Ja sitten se myöhempi viesti on vaikeampi saada läpi. Eli pitäisi jo ensimmäisessä vaiheessa, silloin kun se tilanne oikeasti on se, että me ei tiedetä kauheasti tästä uudesta ilmiöstä, niin viranomaisviestinnä ei pitäisi olla mun mielestä liian semmoista niin kuin yksioikoista, koska sitten siinä on iso riski, että se kostautuu myöhemmin, että ollaan niin lupailtu jotain, mitä ei siis pystykään niin kuin toteuttaa, ja sitten on pakko tehdä se u-käännös, niin. se saattaa alkaa rapauttaa sitä luottamusta. Niin, eli jos, jos, jos miettii semmoista skenaariota, missä THL olisi vaikka alkuun sanonut, että ähm, seurataan tilannetta ja suhtaudutaan siihen hyvin suurella vakavuudella. Niin. Ja sitten se olisi jätetty siihen. Ja se on jotenkin tuommoinen viesti myös niin kuin arvostaa kansalaisten ikään kuin omaa valveutuneisuutta mun mielestä sopivalla tavalla, että ei meidän tule ajatella, että ihmiset on tavallaan niin tyhmiä, että niille on pakko antaa joku niin kuin nakkivastaus, että no ei tässä ole mitään vaaraa. Tai että tota tämä on niin kuin, sitten yhtäkkiä sanotaan, että no tämä on nyt niin, kuin niin iso tota, pandemia, pitää tehdä että tämä valmiuslaki ja perustuslain pykäli pitää aika et kyllä meidän pitää luottaa, niin instituutioiden pitää myös pystyä luottaa kansalaisiin sillä lailla, että se viesti voi olla vähän semmoinen, niin kuin, niin kuin, miten mä sanon, niin kuin pehmeämpi, joka jotain niin jyrkkää kantaa. Mutta tota, joka tapauksessa tästä vaaleista vielä se, että äänestysaktiivisuus oli historiallisen alhainen. Ja sitä voi sitten myös pohtia, että oliko tämä vaalien siirto siihen osatekijä vai ei. okei, okay, joku voi sanoa, että oli kesä. Vähän sateinen viikonloppu taisi olla ja tämmöiset tekijät. Mutta ihan sekin, että tota, jotenkin. Niin vaan, mitä sä oot mieltä, Mistä se johtuu? Se on hyvä kysymys. Ei ole mitään suoraa, suoraa vastausta tuohon. Ähm, se, mikä vaalien siirros tulee mieleen, oli se, että äh, nyt mä en muista suorilta, että mistä puolueesta tämä tuli, mutta mutta sen siirron yhteydessä mun mielestä jostain, sanottiin, että tämä vaalien siirtäminen on nyt myös hyvä asia, koska ehdokaslistoja pystyy vielä täydentämään sen jälkeen. Ja silloin mä itse mietin, että hetkinen, että eihän se noin pitäisi olla. Että jos joku puolue ei ole saanut ehdokaslistoja alkuperäiseen aikaan mennä täyteen, niin sitten tai se jotenkin tuntuu hassulta, koska silloin siinä herää se kysymys, että no hetkonen, Onko tämä itse asiassa yksi syy, minkä takia vaaleja sitten ollaan siirretty kanssa? Vaikka niin ei olisi. Mutta jos tämmöisiä lausuntoja annetaan julkisuuteen, niin kyllä se kuulostaa vähän ihmeelliseltä, että mikä, mikä tässä nyt sitten on ollut se motiivi. Jep, koska vaalithan äänestäjiä varten, ei ehdokkaat varten. Niin, niin, nimenomaan. Mutta, ähm, mutta sanotaan näin, että mulla ei ainakaan tällä hetkellä, tai en ole vielä kuullut sellaista argumenttia, että tämä vaalien siirtäminen asiassa loppupeleissä olisi sitten vähentänyt äänestysaktiivisuutta. Et, hy hyvin vaikea sanoa. Mm, mut se, niin, se, on mielenkiintoista, koska sitten taas luulisi, että koska tämä korona on vaikuttanut niin vahvasti ihmisten elämään. Tai niinku, et, just, et, tuskin kukaan on miltään koronatoimenpiteeltä pystynyt välttyä. Että ihan se, että on ollut niinku vaikka kulttuurielämä täysin kiinni tai jossa on pystynyt näkemään kaikki läheisiä yhtä usein, jos on vaikka ikäihmisiä läheisinä ja niin kuin näin, niin luulisin, että se just niin kirvoittaisi ihmisiä mm. sinne äänestysuunnilleen, että hei nyt me halutaan niin muutosta vaikka näihin rajoituksiin, mutta ei, ei suinkaan tapahtunut näin, vaan tota. Joo ja kyllä se voi sanoa, että on huolestuttava merkki. Tosin ähm, mä oon tästäkin kuullut sit eriävän näkemyksen. Ähm, Semmoisen, ja nyt mä en välttämättä kyllä itse allekirjoita tätä, mutta joka tapauksessa se ajatus menee niin, että, että se on hyvä asia, jos, jos ne ihmiset, jotka ei seuraa politiikkaa, jättää äänestämättä, koska silloin, silloin tota, ainoastaan ne, jotka on paremmin perillä asioista, äänestää ja silloin se äänestystulos on edustavampi otos ihmisten mielipiteistä. Tai, tai, voi sanoa näin, että silloin, silloin, se on vähemmän kuin summan muutikassa tehty, tehty niin. päätös. Mielestäni on ihan mielenkiintoinen ajatus, mutta mut jälleen kerran niin kuin sitä toivoisi, että tai mielestäni voi, voi myös miettiä toiseen suuntaan, että, että se äänestystulos voi jossain määrin myös kertoa siitä, että kuinka paljon politiikkaa seurataan. Eli jos meillä on, jos meillä on matala äänestysprosentti, niin se voi myös kertoa siitä, että itse asiassa, että nyt nyt puolueet ei saa ihmisiä kiinnostumaan politiikasta, tai poliitikot ei saa ihmisiä kiinnostumaan politiikasta. Sitten mun mielestä niin kuin yksi, yksi ää, mielenkiintoinen esimerkki tässä on, on just puhua vaikka Sveitsin suorasta demokratiasta, kun Sveitsissähän on siis tosi paljon Äh, tosi paljon hyödynnetään ihan, ihan sitä, että, että on kansanäänestyksiä tai sitten näissä onko kantoneissa, mitä, mitä Sveitsissä on, niin tota, sitten, sitten tota, hyödynnetään suoraa demokratiaa. Niin, niin olen just miettinyt, että, että, että jos, jos ihmisille annetaan mahdollisuus päättää asioista, niin toisaalta voiko käydä myös niin, että silloin se lisää ihmisten halua itse ottaa selvää niistä jutuista, että mistä päätetään. Et jos olisi niin, että nyt 45 prosenttia ihmisistä kokee politiikan niin epäkiinnostavaksi, ettei, ettei tota tee mieli äänestää, niin voi, okay, voi ajatella, että se on hyvä asia että silloin, kun ne ihmiset ei anna mielipidettä, joka ei perustu mihinkään. Mutta sitten mun mielestä voi ajatella toisellakin tavalla, että se on nimenomaan huono asia, että meillä on niin paljon ihmisiä, jotka kokee äänestämisen lähtökohtaisesti niin epäkiinnostavaksi. Jep, mä en ole itse se tyyppi, joka tuolla niin toitottaisiin, että äänestäkää, äänestäkää, vaan mun mielestä just näin, että äänestä ilman muuta, jos on niin kuin haluat vaikuttaa asioihin ja se on niin suositeltavaa, mutta älä äänestä, jos et, että se on ihan niin kuin ok mun mielestä myös. Mutta tässä just se, että sitä, tai mitä alhaisemmaksi meidän tämä äänestysaktiivisuus putoaa, niin sit siinä käy se, että, tai se mitä mä usein kuulen näiltä, jotka sitten ei äänestä, niin ne ajattelee, että no ei se kuitenkaan vaikuta mihinkään. Et ihan sama, ketä siellä istuu, niin ne on samalla siinä päätökset. Se ei itse asiassa mene näin, että okei, okay, meillä on siellä yhdeksän puoluetta, jotka on kaikki jonkin asteisia variantteja niin sosiaalidemokraateista Suomessa käytännössä, eli hyvin lähellä toisiaan, ja silloin se ei niin kuin, muutu ihan kauheasti. Mutta jos meidän äänestysaktiivisuus putoaa tosi alas, sanotaan vaikka, no nyt oli 55 prosenttia, jos se menisi vaikka reilusti alle 50 prosentin, niin sittenhän on paljon helpompi sitten jos yksi ikään kuin joku ääriporukka kiinnostuukin äänestää niitä omia tyyppejä, sinne, niin se kynnys sinne tota kunnanvaltuustoihin tai eduskuntaan pääsemiselle madaltuu koko ajan, jos äänestysaktiivisuus on alhaisempi. Niin sitten meillä voikin tulla se tilanne, että siellä ei olekaan enää niitä, jotka tekee niitä lainausmerkeissä samankaltaisia päätöksiä, vaan sitten siellä istuukin niitä kommunisteja tai fasisteja joku päivä, jos meidän äänestysprojektiin valuu tosi alas. Että demokratia on myös järjestämällä vähän semmoinen, että meidän ikään kuin, jos me halutaan ylläpitästä, niin me on itse myös kannattava sitä vastuuta siitä, että me sitten äänestetään sinne niitä lainausmerkeistä taas tylsiä ehdokkaita, et, et, koska tavallaan niin kauan se järjestelmä toistaa itseään, kunnes se ei sitten joku päivä enää toistakaan ja sitten siellä istuu jotain muita, kenties äärin ääri, tota, liikkeiden niin, Tämä on tosi mielenkiintoinen ajatus, että mä, mä ymmärrän hyvin sen kritiikin tai sen perustelu, jos, jos jotkut ihmiset kokee, että et turha äänestää, kun mikään ei muutu. Ja se tuntuu turhauttavalta. Mutta sitten voi myös just miettiä niin, että no itse asiassa, että voiko se olla hyvä asia, että tietyt asiat ei muutu. Ja, et ne on se, ja nimenomaan ne on niitä asioita, joita me ei ehkä tällä hetkellä osata arvostaa. Koska jos, jos se järjestelmä muuttuisi jotenkin tosi radikaalisti, niin se ei, se ei nimenomaan olisikaan se hyvä asia – Tuossa, tämä on itse asiassa tosi mielenkiintoinen ajatus. Mutta joo, tähän loppuun voitaisiin ottaa vielä muutama sana. Fudiksen EM-kisoista, mä oon ainakin itse tykännyt katsoa matseja, kun ne tulee meidän rakkaalta yleisradion kanavilta ilmaisina suorina lähetyksiltä, suorina lähetyksinä. Tota, mun mielestä se on ollut kans jotenkin sellainen kiva symboli, että nyt ehkä pikkuhiljaa ollaan palaamassa normaaleja kohden, mutta tota, Saat mitä miten sä että tykkäät sä katsoa niin tämmöisiä urheilukisoja? Öö, mä katson kyllä tosi vähän mitään urheilutelkkarista. Musta tuntuu, että, se mitä itse tulee seurattua urheiluun, niin se on YouTubesta ja jotain tämmöisiä, koska se on yksilölajeja, jotain, jotain niinku kuin, mä nyt sanoisin, jotain niin polkupyörätrajali tai sitten jotain uimahyppyä tai jotain ekstremurheilua. Ja siis sitäkin on aika, voi sanoa, että suhteellisen harvoin. Sitten ehkä ennemminkin lähtee itse salille tai lenkille. Joo, entäs, no mä itse katson ainakin tämmöisiä arvokisoja. että okei, okay, nyt on Fudiksen em kisat, että en mäkään ole seurannut seurajoukkueen näitä Fudista aktiivisesti, mutta kuitenkin aina lapsuudessa myös katsonut EMM-kisat, ja sillä nyt kun taas on sitten EMK, niin vähän niin kuin se konsepti on sillä aika tuttu, että no mitä nyt tapahtuu ja vähän niin kuin odottaa nyt pelejä. Niin tota, toisaalta ymmärräksä tavallaan sen, että miksi sitten ihmiset katsoo näin paljon näitä, koska siis mun mielestä nämä vaikka Suomen fudispelit nyt, ne on siis vuoden katsotuimpia televisio -ohjelmia. siis menee kaikkien muiden ohjelmien niin ohi. Uh, joo. Mä sanoisin, että joo ja en. Tai en ja joo. Uh kyllä jo varsinkin joskus nuorempana, niin kyllä mä, mä muistan, että mä ihmettelin sillä tavalla, että miten, miten tämä voi olla joidenkin ihmisten mielestä kiinnostavaa. Tai sillä tavalla, että mikä, mikä siinä niin kuin oli se juttu. Mun oli tosi jollain tavalla tosi vaikea hahmottaa, että, että miksi, että, että kun vähän, että mitä merkitystä sillä että, että kuka voittaa. Että joo, siis totta kai sen ymmärtää, että jos itse on siellä pelaamassa, niin silloin haluaa voittaa. ja sitten ehkä, no sanotaan kansallisella tasolla sen jotenkin myös on ymmärtänyt helpommin, että jos on nyt vaikka, vaikka sit Suomi vastaan joku muu, niin silloin, silloin sitten taas kannattaa Suomea tai näin. Mutta jos on ollut puhetta vaikka jostain, jostain sitten niin kuin Suomen, Suomen sisäisestä matseesta tai muuta, niin, niin se on ollut vähän vierasta. Mutta sitten voi sanoa, että mitä enemmän on tullut sitten taas luettua tribalismiin Liittyvistä ilmiöistä, sanotaan niin sosiaalipsykologiaa, niin sitten sit musta tuntuu, niin kuin, että urheilu on alkanut näyttäytyä vähän eri tavalla. Ja, ja tota, sitten siinä, missä aiemmin, just voisi sanoa, että vähän niin kuin vierasti penkki urheiluun ja mietti silleen, niin että no, mikä mikäs toi pointti on. Mutta mut sitten se ajattelu on mennyt siihen, että no itse asiassa, että sehän voi oikeastaan olla aika hyvä asia. Ja jos me nyt vaikka mietitään nykyyhteiskuntaa, jossa selkeästi näkyy tämmöinen poliittinen polarisaatio, mitä vähän tosi itsekin nostit aikaisemmin esille, niin sitten voi ajatella, että urheilu itse asiassa saattaakin olla sitten semmoinen yhdistävä tekijä ja liima. Eli, eli jos sä kannatat jotain joukkuetta, niin silloin ne ihmiset on, ne, ne kannattajat, fanit, vähän niin kuin yhtään samaan perhettä, riippumatta siitä, että mitä, mitä sitten taas poliittisesti on mieltä jostain asioista. Että et parhaimmillaan mun mielestä niin kun urheilun voi nähdä semmoisena tapana, jolla ihmiset pääsee jo jolla ihmiset pääsee purkamaan sitä meihin biologisesti sisäänrakennettua tribalismia. Et, et jos, jos miettii, että ihminen kuitenkin suurimman osan evolutiivista historiaa on elänyt pienemmissä heimoissa. Että tämmöinen nykyisen kaltainen urbaani ympäristö on, on siis hyvin vieras, jos miettii sitä, että kuinka monta tuhatta vuotta ihmiset on elänyt la, niin kuin milläkin tavalla, niin siis tämmöiset niin kuin, ää, miljoona kaupungeista puhumattakaan, mutta siis tämmöiset tota, satojen tai kymmenien tuhansien ää, ihmisten kaupungit, niin ei, ei niitä ole ihmiskunnan historiassa, jos katsotaan siis koko, koko evolutiivista historiaa, niin ei niitä ole ollut kauheasti. Tai siis on hyvin, hyvin niin kuin ohut sivu sitä historiaa. Niin, niin sitten, että just, että kun on totuttu elämään semmoisessa niin pienemmissä heimoissa, niin mun mielestä just voi ajatella, että, okay, että nämä urheilu, urheilujoukkueiden faniryhmät sit itsessään, ne on ikään kuin omia pieniä heimojaan. Joo, tai joo. siis voihan olla vähän isompiakin, mutta... Ja siis just tämä, että jos ikään kuin joka tapauksessa meihän, meihin on ikään kuin kohdettu semmoinen tarve tämmöiselle eri ryhmien väliselle kilvottelulle, niin just, että se on ehkä sit parempi, että jos se tapahtuu tämmöisessä vähän niin kuin harmittomassa ympäristössä, kuten niin kuin, jonain niin kuin urheilujoukkoiden välisenä, kun se sitten tapahtuisi vaikka niin kuin jonain väkivaltaisina konflikteina eri ryhmien välillä, ikään kuin, niin kuin siellä urheilukenttien ulkopuolella. Nimenomaan, joo. Ja siis toki kyllähän urheiluunkin liittyy tätä väkivaltaista hul huliganismia jonkun verran, mutta että jos, jos, katsoo kokonaisuudessaan, niin se kuitenkin, ää, en tiedä voiko sanoa, että se on marginaalinen ilmiö, mutta että mä ainakin nopealla intuitiolla sanoisin, että vaikka futiksen seuraajista ja futisfaneista, niin nämä huliganit edustaa aika pientä osaa, siis että se on niin prosentuaalisesti se on, niin hyvin pieni määrä ja Ja siis toki sitten taas vaikka joo, urheilu on niinku liimaa ihmisten välillä, mutta et myös urheilun sisällä on sitten näitä samantyyllisiä ongelmia kuin muualla yhteiskunnassa. justossa tuossa niinku näiden pelien välissä oli ylellä tämmöinen keskustelu siellä TV-studiossa, missä oli just aiheena niinku rasismi ja tota, että Se on hyvä muistaa, että myös urheilun sisällä on, nää, on näitä niinku samanlaisia ongelmia, mitä on muualla yhteiskunnassa ja niistä sitten ei ehkä ole välttämättä puhuttu myöskään niin kuin hirveän paljon ja ne on jotenkin vähän semmoisia, että vedetään helposti matoalle, mutta että voisi olla sellainen aihe, mistä ehkä tehdään sitten erillinen jakso vaikka joillekin asiantuntijoiden kanssa. kyllä mun mielestä toi, toi on siis ehdottomasti, toi, toi on hyvä idea. Mutta just se, että jos nyt jollain tavalla vielä tiivistää sitä omaa, omaa suhtautumista urheiluun, niin että et vaikka, vaikka itse ei seuraakaan urheilua aktiivisesti, niin mun mielestä se on tosi mielenkiintoinen sosiaalipsykologinen ilmiö. Se ilmiö on mielenkiintoinen, vaikka mulle henkilökohtaisesti äh, sillä, että kuka voittaa ja missä, niin ei välttämättä ole nyt niin semmoinen, tai, tai että se, ei, se, ei, tunnetasolla vaikuta muuhun ihan hirveästi. Hmm. Että sillä, siis, no toki, voi sanoa, että silloin jos Suomi nyt vaikka viimeksi voitti äh, 2019 MM-lätkässä, niin tota, ja silloin oli yhdessä, yhdessä tota, uh, baarissa, niin, niin, niin kyllähän se oli siis mukava tunnelma ja siis se, että näki, että nyt, niin kuin ihmisten, ihmisten välillä oli semmoinen hyvä henki ja näin. Mutta musta tuntuu, että tossakin se, uh, se mikä, minkä itse koki merkityksellisempänä, ei ollut välttämättä se Suomen voitto, vaan nimenomaan se, että, että mikä se seuraus siitä voitosta oli, että, että näki ne kaikki muut iloiset ihmiset ja siis sen, sen tunnelman ja, ja, ja näin. Ja sehän se on itse asiassa, että ei ne olisi peleissä siis se voiton kokeminen yksin on ihan erilais kuin se voiton kokeminen ikään kuin siinä, että on niitä muitakin ihmisiä, jotka kokee sen saman voiton. Mm. Sehän on just se niin juttu siinä pitkälti. Että se, että sä ite... no, mä en itse asiassa, mulla ei ole omakohtaista kokemusta, että, että, olisiko sellainen tilanne, että on ikään kuin omassa tuttua piirissä ainoa ihminen, joka vähän niin edes seuraa millään lailla jotain tiettyä lajeen, niin pystyykö siitä iloita samalla lailla? Mutta okei, sit ainahan sä löydät sen lajin sitten kun nykyään internetissä pystyt mm. ikään kuin tutustuu vaikka niin yli rajojen tuota faneihin. Mutta joo, eikö laiteta tämä jakso nyt ja tota purkkiin täältä erää. Mitäs tota me halutaan vielä tässä lopussa kaupalliset tiedotteet? No voitaisiin ainakin muistuttaa meidän Instagramista. Eli jos ette ole vielä – Tullut seuraamaan puheena, että Instaan, niin nyt on erittäin hyvä hetki. Joo, kannattaa. Ja tuota, etenkin nämä, jotka kuuntelette Spotifyn tai Apple podcastin tai muun niin version kautta ilman kuvaa, niin se Insta on hyvä, koska siinä että, että, ää, tulee niin kuin muutakin matskua kuin pelkästään näitä jaksoja. Et siinä laitetaan välillä niin kysymyksiä, sitten voi tulla kommentoimaan jaksoja. Ja tota, jonkun verran laitetaan myös niin kuin erilaisia muita paloja näistä tekemisen varalta, niin sieltä, sieltä, näkee vähän tätä meininkiä enemmän. Ja mitä enemmän saadaan sinnekin ihmisiin, niin sitä rikkaampaa vuorovaikutusta siellä pystyy sitten kanssa harrastamaan. Joo, että tulkaa ihmeessä kommentoimaan, kertomaan mielipiteitä jaksoista ja jaksojen aiheesta ja näkökulmia. Että YouTuben puolelle tulee tällä hetkellä itse tosi mukavasti kommentteja ja Ehdottomasti niitäkin kaivataan jatkossa lisää. Joo, jokainen luetaan, mutta kaikkiin ei ehitä YouTubessa enää Että Niitä teiltä tulee niin hyviä ja tosi pitkiä perustavalaatuisia kommentteja on tosi paljon tulee melkein jaksoon kuin jaksoon. Niin se on kyllä kiva, jokainen tosiaan luetaan aina läpi vähintään. Niin kiitos niistä. Mutta eiköhän me nyt sanota heipat niin. Joo, pistetään pakettiin. Eli kiitoksia kaikille ja nähdään ensi jaksossa.